Moikka! Ja tervetuloa taas meikäläisen blogiin. Tänään on keskiviikko, 16. päivä. Ja nyt mulla onkin duunissa semmonen, en tiedä onko se nyt ongelma, mutta tilanne. Että mulla ei tule lämmintä vettä ollenkaan. Et työmiehet lupas siellä työmaalla, että sen pitäisi 12 mennessä olla. Mut saa nyt nähdä, kuinka meillä nyt sitten käy. Et eka väriasiakas mulla tulee kello 12, että kyllä sen pitäisi sitten aika pian sen jälkeen ruota olla ja niin kuin valamisen. Siis sen niitten työmiesten homman, niin saadaan asiakkaalta päästyä väri pois. Että jos ei ole, niin sit mä soitan hyvin äkäisen puhelun sinne työmaajohtajalle, että nyt pitäis kuukkaa saadaan vesi päälle. Että tämmönen aamuavaus meikäläisellä. Ja mä jotenkin nukuin kauhean levottomasti. Mulla on muutenkin nyt vähän semmonen ahdistunut ja rauhaton olo. En tiedä. No, jospa se tässä päivän mittaan nyt sitten haipyys. Mutta kiinnitämme asioita jälleen parempiin juttuihin, eli siihen, että täällä on oikeasti aika kivan näköinen taivas. Nyt vissiin pitäisi pilvipettää pikkusen rakoilla, että saadaan vähän aurinkoakin. Ja se mikä on ihanaa, täällä näkyy paljon pajunkissoja. Ja lisäksi kuuluu paljon lintujen tirskuttelua. Eli jälleen kerran ihan oman hyvinvointikin takia ohjaan ajatuksia hiukan muualle ja pois itsestäni. Se on mun keino tähän ahdistuksen vähentämiseen ja semmoiseen niin kuin itsessä kieriskelyn valttamiseen. Et ajatellaan jotain ihan muuta. Niin kas kummaa. Siinä pikkuhiljaa sitten mielikin paranee. Et eihän se ikinä ole niin, että aina olisi pelkkää hyvää ja kivaa ja jee. Että kyllä näitä matalalentopäiviäkin tahtoo sinne väliin tulla, varsinkin matalalentoaamuja. Niin. Niin kuin kuuluu ihan edelleen jo turki. Positiivisen kautta. Ja tässä nyt kun työmatkalla taas mennään, niin on aika pohtia asioita, niin mä mietin, että mä voisin siinä mun tasapainossa kanavalle jutkailla vähän semmosesta asiasta kuin muiden ihmisten miellyttäminen. Nimittäin se on hassua, kun mä oon koko ikäni enemmän ja vähemmän pyrkinyt olemaan sellainen, mitä mä kuvittelen, että mut haluais mun olevan ja tavoitellut niitä, mitä muut ihmiset on asettanut ja mitä muut ihmiset kauheasti niinku tavoittelee, etenkin nuorempi polvi. Puhutaan nyt siis kauneusihanteista ja tämmöstä niinku elämisen tyyleistä sun muuta. Niin. Nyt sitten ne, jotka mua Instagramissa seuraa, niin tietää sieltä mun storeista, että mä oon aloittanut uuden homman taas. Eli mä opettelen tekemään myöskin tatuointeja. Niin se on tosi jotenkin mielenkiintoista huomata, että aina pala palalta, mitä enemmän mä niinku ilmennän sitä omaa itteeni ja sitä mun sisintä, tätä goottihenkisyyttä ja tämän tyyppistä, niin se on tosi mielenkiintoista, että ihmisiä tippuu matkasta. Koko ajan sieltä häipyy joku näiden mun päivitysten jälkeen. Niin, se vaan ilmentää mun mielestä sitä, että
miten paljon ihmiset tavallaan niinku takertuu siihen ulkokuoreen, joka ehkä palvelee heitä jollain tapaa. Siis niinku nämä seuraajatyypit. Sama pätee myöskin kavereita. Tai kavereihin. Et mitä enemmän mä oon alkanut tehdä sitä minä-rajan vetoa, minkälainen mä oon, mitä mä oikeesti haluan tehdä, niin sen enemmän porukka karsiutuu. Se on tosi mielenkiintoista. Ootteko sitten huomannut tämmöstä, että kun tavallaan olette alkaneet ilmentää sitä teidän sisintä ja sitä, minkälaisia te ootte, niin jengi karsiutuu. Sekä seuraajat somessa että ihmiset päivittäisessä elämässä. Tai no ei edes päivittäisessä, vaan siis niinku ylipäätään sanotaan, että se haarmi. Ydinporukka kyllä pysyy, ne jotka on oikeasti mun ystäviä, niin ne on pysynyt. Mut kaikki muut on kyllä aika tehokkaasti häipynyt. Et mä oon tullut siihen johtopäätökseen, että niillä naamioilla ja semmosella niinku vääränlaisuuden tavoittelulla mä oon kerännyt ympärilleni ihmisiä, jotka ei kunnioita mua sellaisena kuin mä oon. Ja ei näe mua sellaisena kuin mä oon. Eli tavallaan niinku mä oon kerännyt ympärilleni vääränlaista porukkaa, vääränlaista energiaa. Ja ne, jotka on päässyt lähemmäs mua itteeni oikeesti tietää, millainen mä oon, niin ne on pysynyt. Et mun mielestä kertoo niinku aika paljon siitä, että miten paljon vahinkoa me pystytään tekemään itsellemme sillä, että me yritetään olla jonkun muun toiveiden mukaisia. Lähinnä myöskin tämä, että mehän voidaan niinku muodostaa parisuhteesta asti sen ympärille, mitä me kuvitellaan, että muut toivoo meidän olevan. Se on tosi hätkäyttävä ajatus ja jotenkin pelottavakin ajatus. Että tämmönen työmatkahöpinä video nyt tällä kertaa. Ja jos herätti ajatuksia, niin sana vapaa kommenttiboksissa. Laita ihmeessä omia kokemuksia ja ajatuksia. Olisi kiva kuulla, että onko muilla tällaista havaintoa asiasta. Niin. Mä toivon sulle oikein kivaa aamua, iltaa, päivää, iltapäivää, yötä. Mitä vuorokauden aikaa nyt ikinä siellä sitten nähdään. Me nähdään sitten seuraavalla videolla. Ja ota ihmeessä Meitsin kanavaa tilaten, niin saat jatkossakin nämä Meitsin höpöttelyt ja muut videot sitten suoraan sinne sun kotietusivulle YouTubeen. Ja muista painaa sitä kilikelloa, sillä että se menee mustaksi. Niin sä saat myöskin sitten sun puhelimeen kaikki ilmoitukset, milloin mä pistelen uutta videoa tulille. Mutta hei, suli vei. Nähdään seuraavalla videolla.